Neljä Ystäväni Emma hukkuu. Lokakuussa 2021 asuin Espanjan torreviahassa ja isäni oli tullut viettämään lomaansa kanssani Espanjaan. Olimme tänä kyseisenä päivänä käyneet aamulla rannalla. Tuuli ja aallot olivat olleet poikkeuksellisen kovat ja muistan uidessani, kuinka vahva virtaus koitti minua kuljettaa merelle päin, mutta pääsin kuitenkin turvallisesti rantaan myöhemmin samana päivänä olimme kotona kattoterassilla ja näimme helikopterin kiertelevän rannikolla etsien jotain emme vielä tienneet mitä helikopterilla koitettiin löytää mutta myöhemmin mentyäni instagramiin näin ilmoituksen että ystäväni emma ja hänen kaverinsa olivat hukkuneet tässä kohtaa olin asunut Espanjassa melkein kaksi vuotta, ja tänä aikana minulle oli tullut yksi ainoa ystävä kaupungista, joka sattui olemaan juuri tämä kyseinen Emma. Olin tavannut Emman käyttämälläni kuntosalilla, jossa hän oli töissä. Emma oli itsekin muuttanut Suomesta Espanjaan, ja hänen tarinassaan oli paljon samaa kuin omassani. Hän asui vanhempiensa omistamassa lomaasunnossa asunnossa Torreviehassa, kuten minäkin, hän tykkäsi liikunnasta ja oli juuri aloittamassa omaa yritystoimintaansa personal trainerina. Emman kanssa kävimme usein kävelemässä ja puhumassa niitä näitä. Tulimme hyvin toimeen ja olimme varsin läheisiä. Hänellä oli paljon muitakin ystäviä, koska puhui Espanjaa, mutta minulle hän oli ainoa ystäväni Torre Viehassa, Myöhemmin sain myös tietää, että Emma oli työskennellyt samalla myyntitoimistolla Torre kuin minä. Minä työskentelin tässä myyntitoimistossa vuoden 2023 aikana, kun Emma Taas oli työskennellyt siellä ennen kuin oli aloittanut työskentelemään kuntosalilla. Siellä hän työskenteli hukkumisensa asti, joka tapahtui lokakuussa 2021 ikää noin 24 vuotta. Koskettavan tapauksesta tekee myös se, että hukkuminen on tallentunut videolle ja siitä näkee hyvin kuinka Emma yrittää päästä vedestä pois kaikin voimin, mutta ei mahda mitään aaltojen voimalle, jotka lopulta veivät hänet mennessään. Noin kaksi kuukautta ennen hukkumista olin ollut emman luona käymässä auttamassa häntä personal trainer juttujen kanssa. Tämän tapaamisen aikana olimme päätyneet keskustelemaan uskonnoista ja kerroin sitten siinä ensimmäistä kertaa, että minä uskoin Jumalaan, johon emma taas sanoi, että ei usko sellaiseen Jumalaan, joka vihaa homoja. Tällöin olin vielä tietämätön monista asioista, ja loukkaannuin Emman sanoista. Lähdin sitten Emman luota kotiin, mutta tämän tapauksen jälkeen emme enää viettäneet yhdessä aikaa, enkä edes tervehtinyt häntä kuntosalilla hänet nähdessäni. Kun sain kuulla, että Emma oli hukkunut, minua jäi vaivaamaan se, että hän oli ensimmäinen ihminen, jolle olin kertonut uskovani Jeesukseen Kristukseen, ja että olin hänen sanoista niin loukkaantunut, että olin alkanut vältellä häntä sen sijasta, että olisin häntä rakastanut kuten Kristus minua rakasti, silloinkin kun tein vielä kaikkia tämän kaltaista tyhmää. Useita päiviä olin surullinen ja itkin, Tästä tapauksesta opin, että tulee aina tehdä sovinto niin nopeasti kuin vain mahdollista, koska huomenna se voi olla jo myöhäistä. Nyt minun paras ja ainoa ystäväni Torre Viehasta oli hukkunut ilman, että olisi saanut hyvän todistuksen Jeesuksesta Kristuksesta, vain sen takia, että minä loukkaannuin Emmaan, samalla tavalla kuin monet ihmiset loukkaantuivat Kristukseen. Emma oli täynnä valoa ja iloa. Hän oli yksi positiivisimmista ihmisistä, jonka tiedän, mutta silti annoin itseni loukkaantua niin pienestä. Hän oli aina valmis auttamaan, mutta minä en voinut häntä auttaa, koska annoin tunteideni tulla tielle. Monet saattavat minua moittia tänä päivänä siitä, etten päästä tunteitani valtaan, vaan hallitsen tunteeni. Mutta se on seurausta siitä, mitä olen tuntenut ja kokenut. Enää ei rikkoutunut mikro, varastettu auto tai menetetty työ saa minua pois tolaltani. Tiedän, että nämä asiat eivät ole mitään, vaan lopulta katoavat. Mutta minä voin pelastaa sieluja helvetiltä. Se on ikuista. Emman muistoa kunnioittaen.